Yritin syödä yhden tämmösen raakana, masu tuli kipeäksi. Sitten mä puristin tästä mehua, masu tuli aivan helvetin kipeäksi. Sitten mä yritin syödä yhden tämmösen hedelmän, meinasin kuolla. Mutta sitten mä unohdin tän ihan vahingossa hetkeksi aikaa kiehuvaan veteen ja... Voilà. Muistuttaa naurista. Nyt kato vaan, etitään oikeanlainen tiimi, hankitaan kunnon rahoitus ja tehdään tää isosti. Tämä olisi se mahdollisuus, että meistä voisi vielä tulla jotain. Teistä tulee rikkaat miehiä. Tuohon käteen. Mä en olisi huolissani. Suomalaiset rakastaa naurita. Sadan